Lenius Helsingin kisaleikin. Rata 3, Heidi Pappila, Raikkoja Pallo. Rata 4, Minna Nummela Helsingin kisaleikin. Radalla 5, Sara Hajanti, Nurman-urheilijan 5.9. Vierestä lähtee Sisko, Rata 6, Eeva Sajanti, Nurman-urheilija 9.9. Radalla 7, Saara Haapääkkö, Nuolan Teikki. Radalta 8, Kiteona Kummola kisaleikin. 9, Heidi Eriksson, IFY 24. Ja Rata 10, Mercy Koshei, Lahden Ahta. Nyt naisten Kazakstan. Suorita reitti jalassa, mutta tänne. Siinä ei paljon heittoja ole. Oulussa Lappeenranta on reitti lyhennys Näinpä tässä odottelisi sitten kovaa kamppailua. Minna Järvenpää, Suvi Servenius, Heidi Pappila, Minna Nurmela, Sara Sajanti, Eeva Sajanti. Saara Hampää, Teona Kulmala, Heidi Eriksson ja Mercy Koshei. Ja katsojille tiedot. Ja näin startti on tapahtunut ja siellä hyvin lähtee ulkoilla liikkeelle eli Eriksson Mercy Koshei ja Eeva Kulmala lähtevät tavoittelemaan kärkipaikkaa tästä 800 metrin juoksusta tulleen etusuoralle ja pari kertaa tämä rata siis kiertään ympäri siinä myös hyvissä asemissa viimevuotinen maailmanmestari Suvi Servenius, joka toistava saatiin puristaa kärkipaikalla hänen sisäpuolella kuten siinä Järvenpää ei vitosen kakkoseksi vuosuusi Servenius pyöttynekin ulkopuolella mukaan tällä hetkellä. Sitten Järvenpää hänen takanaan toistava saatiin tämän puristilaisen myöskin Heidi Pappila ja Uudella myöskin se asumista ja Heidi Pappila, sitten siinä on kolmanteen Järvenpää, joten Kulmala sisältää pitkittämään mukaan nyt Saara Haapään ja Heidi Erikssonin toimesta, kun mennään nyt kaarta ja 400 metriä on tulossa täyteen, niin 400 metriä väliaikaa tässä 800 metriä finaalissa. Menee tuonne uuden kielelle 2012 olisi silloin ja loppu tulossa, että loppu hyvin on todennäköisesti huita odotettavissa, onko se johtaa esimerkiksi sen terveistä lähdetään viimeiselle kierrokselle aivan siinä äärikulmassa ovat Heidi Pappila ja Nummela ja Minna Järvenpää. He ovat kamppailemassa myöskin Suomen mestaruudesta, kun kaarta mennään ja vajaa 300 metriä on tulossa jäljellä ja Suvi Servenius jatkaa johtopaikalla, mutta ihan siinä tuntumassa tulevat Heidi Pappila, Minna Nummela ja Minna Järvenpää kattavat myöskin kamppailemaan. Kulantan kohtalosta takasuoraan yritetään viimeistä kertaa ja viime vuotinen maailmanmestari Suvi Servenius pyrkii edelleen uusimaan tuolla ykköstilansa siinä tuntumassa. Heidi Pappila jatkaa hyvin, Minna Nummela ja Järvenpää ovat seuraavina, kun loppukanteeseen mennään ja Suvi Servenius kiristää kahtia kärkipaikalla ja sillä nyt näyttää, että hän ei hänet kivestä saavuttavaa kautta Heidi Pappila, mutta on jäänyt kannattaa kun suora avautuu ja edellisen johtaminen on tänään sitten uusimassa ja Suvi Servenius tulee noin suoraan tällä hetkellä ilmaisesti johtamista tässä sitten kamppaillaan hyvin siinä Minna Järvenpää valmistava kakkoseksi ja Heidi Pappila sitten jälleen kolmanneksi. Toivottavasti Suvi Serveniukselle ja Helsingin kisaveikotto hänen seuransa. Ja sitten siinä kakkoseksi poliisi loppumetreillä Minna Järvenpää kolmannessa saatiin vielä kamppailua Pappilan ja Minna Nummelan toimesta. Ja tulokset tästä naisten 800 metrin loppukilpailusta.